kuin lujaa tää menee! Käädy, käädy, käädy! No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Back ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mennään Ruotsiin. Itse asiassa en muista milloin olisi viimeksi ollut Ruotsissa, muuta kuin silleen, että käy lähimmässä hampurilaisessa ravintolassa silloin kun on Ruotsin laivalla. Ja syy minkä takia mennään Ruotsiin on se, että tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Ako Spotlessin kanssa, joka on mun pitkäaikainen yhteistyökumppani. Nää tuotteet on heidän, joita mä käytän joka ikinen päivä. Nää tuotteet mulla on aina mukana, olin mä sitten mökillä tai ulkomailla tai täällä kotona tai... No totta kai ne täällä kotona on mukana. Koska jos mä en putsaa mun naamaa, niin se on vähän samanlainen fiilis kuin että ei ois pessy hampaita. Hetkonen, minkä takia mulla on hammastahnat jo valmiiksi tässä hammasharjassa? Okei. Niin, tänään mennään tutustumaan Akon toimintaan vähän tarkemmin sinne Ruotsiin. Ja mulla on 5 minuuttia aikaa, joten mä alan nyt syömään. Siis mä oon viimeisen vuoden syönyt saman aamupalan, eikä tähän vaan kyllästy, tää on niin hyvää. Ja taas lentokentällä. Mä oon täällä joka päivä. Kiitos. Ihanaa mennä lennolle, joka kestää vaan tällä kertaa tunnin. Vai paljonkaan se kestää? 1,5 maksimissaan. Här vi är nu i Sverige. Menikö toi oikein? Joo, meni oikein. Exit. Utgång. Mä oon niin ruotsalainen. Siis moni teistä ei varmaan tiedäkään, että mä oon 20% Suomen ruotsalainen ihan DNA-testien mukaan. Sitten Skandinaaviasta 21%, eli tuolta Ruotsi, Norja, Tanska-alueelta. Mutta mä en kuitenkaan tunne yhtään mun isän sukulaista, jotka asuu täällä Ruotsissa jossain, joten tää Ruotti on vähän niinku mulle tämmönen kaukainen kotimaa. Ehkä täällä on joku mun sukulainenkin tällä hetkellä täällä lentokentällä, mutta mä en vaan tiedä sitä. Kadonneen jäljillä, Roni Back. Ja tässä ei varmaan saa istua, koska tää voi lähteä käyntiin. Taksi Stockholm tarkoittaa taksi Tukholma. Sitten minä hyppäsin taksiin ja suuntana oli Akon toimisto kautta laboratorio. Nyt mennään labraan ja siis mä en ole lukenut kemiaa tarpeeksi ymmärtääkseni, että mitä nämä jutut meinaa. CH2, CH2. Toi on kai hiili, toi on kai... En mä lähde edes veikko. Kattokaa iskä ja äiti. Musta tuli tieteilijä. 5/5. Seuraavaksi mulla oli tehtävänä valmistaa Blemish Treating -tuote täysin itse, joka oli sinänsä aika jännittävää, koska siitä on aika pitkä aika, kun mä olin viimeksi kemian tunnilla. Sounds complicated. I was very bad in chemistry. I would help you, not the problem. No. Tästä olisi hyvä IG kuva. What is ethanol in Swedish? Ethanol. It's alcohol. Mä muistan silloin, kun mä olin itse yläasteella kemian tunnilla, me ei tehty mitään muuta, kun laitettiin kaikki niitä ainesosia sekaisin. Ja sit se alkoi silleen kuplimaan ja räiskymään kaikkialle. Ei tainnut olla hirveän turvallista, mutta ei meidän kemiaopettaja hirveästi kiinnostanut. Tuolla sisällä on tommonen mini-tornado. Ja totta kai tää Ronin erikoisseos tarvitsi oman nimensä. Tässä nyt tulee mun ikioma tuote. Mikähän sen nimi olisi? Ronin ihonhoito Deluxe. Mä laitoin vielä Deluxe Plus, että se näyttäisi vähän paremmalta. Ja sit vaan tohon Blemish Treating -pulloon. Älä kaada ohi. No niin, Ronin ihonhoito Deluxe Plus. Nyt kaupoissa. Ei oo, älkää menkö etsimään. Smutsig. Se tarkoittaa likasta. Se on hyvä, että täällä on tämmösiä ruotsalaisia sanoja joka puolella, niin tulee semmosia flashbackkejä aina niiltä Ruotsin tunneilta. Skydskläder. Ögonskyd. Ögonskyd. 15 vuotta ruotsia. 15. Kattokaa, ruotsalainen swagbabykin löytyy täällä. Heissan! Siihen päättyi meidän kemian tunti ja oli aika mennä syömään, ja siis oli kyllä siisti nähdä, että miten pienillä kemiallisilla reaktioilla voidaan luoda tommonen tuote, joka puhdistaa ihmisen ihoa. Nyt alkaa vähitellen mun vierailu täällä Akon laboratoriossa päättymään.
Ja siis tälleen tubettajana, joka kuitenkin jonkin verran tekee kaupallisia yhteistöitä, niin on se aina ihan eri juttu, kun pääsee tutustumaan siihen brändiin silleen oikeesti. Että miten niiden tuotteet tehdään, mikä niiden historia on, mitkä arvot on niille tärkeitä. Että pääsee silleen tutustumaan oikeesti siihen brändiin, kenen kanssa tekee yhteistyötä. Ja totta kai onhan se nyt aika siistiä, että mä oon niiden mainoskasvo Suomessa. Siis tää naama. Mulla jäi sitten vielä pari tuntia aikaa seikkailuun ennen kuin meidän lento lähti. Mä lähdin vähän katsomaan paikkoja täällä Tukholmassa ja mä päädyin tämmöiseen puistoon. Tulee ihan Lontoon mieleen tästä. Tuolla on vielä joku jalkapallokenttä. Löytyy kans treenipiste. Just ja just yksi. Tästähän saa hyvän pikkukuva. Konglbiblioteket. No joo, on iso kirjasto. Wow. Kyllä sitä aina pohtii, kun kiertää ympäri maailmaa, että minkälaista olisi asua jossain muualla kuin Suomessa. Koska mä oon kuitenkin asunut kahdessa paikassa sen jälkeen, kun mä muutin pois vanhemmilta. Ja ne molemmat paikat on 500 metrin päässä mun vanhemmista, että olisi sinänsä ihan jännää asua jossain vähän kauempanakin joskus. No, en mä kuitenkaan uskaltais muuttaa, että ihan turhaa mietin. Sitten oli taas aika palata koti Suomeen. Tota mä en oo tehnytkään pitkään aikaan, tuntuupa hyvältä. No niin kuin näette, nyt ollaan palattu takaisin Suomeen. Ja siihen on myös syynsä, että mä oon vähän tälleen sporttisen näköinen. Koska minä yhdessä tyttöystävän kanssa ollaan menossa semmoiseen seikkailukiipeilypuistoon. Ei mitään hajua, että mitä siitä oikein tulee, mutta varmaan ainakin hauskaa materiaalia. Let's go! Ekana meidän piti allekirjoittaa semmonen sopimus, että jos meille tapahtuu jotain, niin se on meidän vika. Ja sit vaan laitettiin valjaat päälle ja lähdettiin kohti kiipeilypuuta. No niin, nyt ollaan kiipeilemässä. Tattis on aikaisemmin kiipeily. Miten se meni? Onks tää vaikeet? No en mä ehkä siihen vikarataan haluis lähteä. Eli siis mennään ensimmäisenä vikarataan. Ei mennä, kun mennään ykköseen. Okei. Rata 1. Aloita tästä. Selvä pyy. Tää alkaa vähän heiluu. Älä katoa alas, kun en mä voi hyppää tästä alas, jos mä haluan. Tulee ihan Fort Boyard mieleen. Tuleeko? Kato, kuin korkealle noin jotkut menee. Tänne mekin mennään. Jep. Heti tän jälkeen. Mut nyt lähtee kuitenkin ensimmäinen pitkä liuku alas. Ai niin, jalat. Toi oli niinku ykkösrata ja mä haluaisin mennä suoraan kolmoseen, mutta Attis on silleen, en mä uskalla. Mä haluan mennä ensin kakkosrataan. Mä oon käynyt sen kolmosradan jo läpi aikaisemmin. No, mennään sit. Ei, kun mennään aika kakkonen. Miks? Koska nää on hauskaa ja helppoa ja sit mennään vasta vaikeisiin ja kamaliin. Hei, mä tipun. Apua. Miten tää on kakkosrata? Tää on ihan hirveen vaikea. Mä en uskalla mennä korkeammalle. No tuu nyt. En. Sä oot tikkarin, jos tuut. No tuu, mä tuun. Mennään sekka. Tää on siisti. Joku tommonen keinulasku. Tilanne hallinnassa. Ei me ikinä päästä näitä ratoja läpi, jos sä oot koko ajan siinä yhdessä kohtaa vaan. Okei, mä tuun. Hyvästi rakkaani. Näin ne aina lähtee. Sitten kolmas rata, joka tunnetaan myös nimellä Tattiksen painojainen. Ja juosten. Joo. Okei, tässä keskivaiheessa alkaa vähän keikkuu. Kattokaa kuinka pitkä matka. Anything for näyttökerrat. Kuin lujaa tää menee! Käädy. Tossa on joku naru, siitä voi vähän hidastaa. Ei, nyt mä pyörin vaan toiseen suuntaan. Ei, mä jäin tänne keskelle. Pitikin nössöillä, niin nyt pitää kiipeillä loppuun.
kyllä Peppa reenaantuu tässä, kun pitää vähän tasapainotella. Toivottavasti kaikki mun katsojat ei ole korkean paikan kammosia. Voi muuten olla vähän tylsä video. Voi nyt taas kolahtaa, voi. Ja kolmonen läpästy. Kerran vähän kaaduin. Miten sulla meni? En kaatunut kertaakaan. Oliks vähän liian hurjaa? Oli aika hurjaa. Mä en muistanut, että se on noin hurja. Ihan siisti oli. Ei kuitenkaan menty vitosrataan tällä kertaa. Painakaa tykkäystä, jos haluatte nähdä toisen videon, missä mennään vähän kiipeilemään. Tää video on kuitenkin tässä näin. Kiitos erittäin paljon Akolle, että tukee mun toimintaa. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on. Moi moi. Sanossakin moi. Moi moi! Akon tuotteet löytyy myös yliopiston apteekin sivuilta, jos sä et jaksa itse mennä apteekkiin ostamaan niitä. Ne on edullisia ja ainakin mulla toimii erittäin hyvin, joten suosittelen. Ei kai mulla muuta. Moi moi!